Mä tulin. Hyvä. Tiedätkö, tämähän on? Ei. Se oli ensimmäinen tyyppi, joka kävi Legoturmiolassa. Oh. Eli sä oot Niko. Niin. Ok, tiedätkö missä me ollaan? Ei. Legoturmiolan laboratoriossa. Kekkä. En pääse ulos. Sä voit tipahtaa. Oh. Onks se valmis? Ei. No kekkä. Eli sulla on räjähämuki? Kyllä. Lähdin juoma siis. Niin. Hehehehehe. Feilasitko ne 2 hemmoa? Kyllä. Kökkö. Toinen tyyppi tappoi sen tytön, koska se varasti se. Kyllä. Yes. Ja se toinen tyyppi vaan kuoli. Jack. Hä? Ihan sama. Mennään taakse ajassa. Hyökätkää! Nyt! Mitä helle? Hyvästi julma maailma. Ei helekari! Käkkö. Juokset. Se on ihan. Sin taistella! Vai kekkä, panokset loppu! Aiks! Löytyykö täältä yhtään mitään? No niin, mitä helle? Nyt on lapsiaikaa. Ei elä! Screw it, ammutaan koko laitos. Ei! Haamaa, mitä me nyt tehdään? Mennään sisälle. Miksi? Hei tyyppi, oota nyt vähän.